toivoisin niin, että mä voisin kerrankin olla susta ylpeä. Parempi työtön ja kännissä kuin pelkästään työtön. Väkevät on miehellä bensiin, täytyy sanoa. Tässä nyt törmäillään jatkossakin hiihdon merkeissä. No niin, minun nimeni on Ilmo. Ja tapaani tulet tuntemaan. Sinun veri on silkkaa dynamiittia. Aino, sen mä haluan, että sä et pilaa tätä mahdollisuutta. Toivo, eihän varajohtajat mitään pilaa. Ilmoittaudut sitten maanantaina isänmaan palvelukseen. Mä oon nyt muovipussia helvetin eriäisiä kuin joku tommonen vanha äijä. Mitä siitä tulee, kun menee puurot ja velit sekaisin? Hopi, hopi! Hopi, hopi, itelläs vaan. Pieni, mutta pippurinen. Nyt vaan katsotaan, miten pitkälle asenne riittää. Onko se totta? Ootteko te hukannut meidän veret? Kyllä näin on käynyt. Mitä harrastelijoiden pelleilyä tämä oikein on? Jelena is clean. Accident, chaputas. Suomi on noussut takaisin valioiden joukkoon. Onhan se elämys, kun pääsee tuommoiseen porukkaan. Joo. Mutta kukaan meistä ei ole synnit. Minä vaan haluan varmistaa sen, että riittää punasoluilla nestettä uiskennella. I give you 10 seconds to find the money. Tämä sitä saa, kun on veripussi jollain. Jalat, mutta ei aivoja. Anna mä imen sun verta. Poliisiraportissa luki, että eivät puhu tunnistettavaa kieltä, eivät eurooppalaisia. Koko Suomen hiihtoliitolla on sinulle kysymys. Oletko sinä isänmaallinen mies? Isänmaallinen mies! Verta kupataan kuin lepakko luolassa. Sitä se on varajohtajan työ.